Moro kaikille katsojille! Tänään on tämmönen rakettijuttu video. Ja mun Maitorokka on siis täällä pelaamassa. Tilatkaa Oskoboi. Maitorokka pelaa sen kaverin kanssa. Älkää miettikö mitä se puhelee. Se pelaa Fortnite tietysti. Tässä on alku siis 15 TNT. Ilo tuli kyllä. Ujuma! Se räjähtipä. Ai himputti, mä otin paljon damagea. Älkää kysykö mitä. Mainokset ohitetaan tälläin. Juu. Noin. Hei, nyt toi banaani kärventyy tuo. Osku, tuo banaani kärventyy. Ujuma, paistas. Äijä paistaa Nyt se on banaania. hyvä, jos se on vähän pehmeetä, tiedätkö? Sitten tosta. Otaaks muuten tulee sitä damagea? Tosta tulee, ei ottaa damagea. Siis Osku, mä just Mä en tiedä yhtään mitä nää raketit on. Mitä? Mä just kakkoin 2 mun noita Platina 3 pelaajia. Oikeesti? Joo. MPC. Käytti no-skinia, haluu esittää proita. Hei no niin, täällä on tyyppi. Miksi mulla on 2 Mä luulin, että tää oli SMG, mutta tää oli AR. Joo. Voi karri. Mä tarviin SMG. Koska mä haluan päästä vihujen boksiin. Selvä, se oli semmonen pikku pommi. Noin, niin mulla on tarpeeksi. Nää siis on spinnereitä, mutta nää räjähtää. Aika komea posahdus. Tosa. Kräkki. Tässä tulee ihan jäätävästi mainoksia. Niin mä tiedän. Tommonen. Joo, se on tässä. Sitten Kräkki toi toinen. joo, toi pelaa vieläkin tota Forttia. Se pistetään pari TNTtä. 5 TNTtä tonne. Noita 3. Älä tuu eteen, Miiko! Miiko! Älä tuu eteen! Miiko, mene pois! Niin, mutta mene pois mun edestä. Joo, älä mietit mitä toi puhuu. Nyt tulee kunnon pata. Ja keppiraketteja. Kräkki. Ei, Miiko, kun sä tulit siinä yhdessä kohtaa mun eteen. Nää kuoli. Siis tossa pelissä. Mutta sä oot netissä, niin älä tule eteen. Mä pääsin tosi reivaansua. Siihen loppuu meidän toipaka. Sitten monta pistetään 15 TNTtä. Mä en tiedä, onko mä pistänyt tän jo, mutta mä en tiedä miksi mä oon pistänyt, onko mä pistänyt tätä vielä, mutta ainakin toisen kerran sitten. Mä oon vähän jonnella. Häh? Mä oon jonnella. Ei ole toista tanssia tai naurutanssia teille. Miksi ei on. Miika. Siihen loppu se pata. Mä tekin soolona sulle kruunilta. Mä oon karhua ihan sikana parempi. Juu. No, bottiservut. Ei vitsi. Sen pistetään tämmöttiä. Mä en tiedä yhtään mitä nää on. Ei, mitä nää on? Näitä on firecrackereita. No jotain Rainbow. No niin onkin tää joku rainbow-pommi, joka ei edes räjähdä. Katsotaan nyt kaikki värit tästä sitten.
No, En mä siihen edes loppu laittanut onneksi. merkkiä ennen tota. Siihen loppu onneksi. Niin. Nää näyttää hyviltä. Flashi. No en edes tiedä mitä nää oli. Et. Mutta vedetään tuolta ja sitten tulee mainos ja sitten tulee tuolta ja näin. Ei kannata liikaa pitää mitään niinku hirveän turhia ääniä. Noin. Tuu sittenkin Piikkivuorelle. Noin. Täällä on keppiraketta Eikä ja niin perhosia onkin. jotain, en tiedä mitä noi on. Tähän. Anna jo suihkuja. Mulla on Lamborghini. Sotkani heti läntiin naps. Pistetään näitä monta. Osku! Mä oisin tippunut faaliin, mutta mä vahingossa mantelasin. Mä tipuin tuolta, mä mantelasin vahingossa tosta. Ujuma. Sininen haulikko. Vihreä haulikko. Sitten mennään playhin. Tyyppi just missas minit. Sitten on tähtisädetikku. GG bro. Ujuma, onpa Valmiin. hieno tähtisädetikku. En oo ikinä nähnyt. Ja oota. Ei vaan ole oikeesti aika monta Sininen kertaa. AR. Hei mä teen No siihen pikaksen väri. No en voi kun itelläkin Jos on tykkää mainoksista, niin tää on hyvä peli. Mä en siis tykkää, mutta... Mä en tee vaan tämmöten video. No joo. Toi on spinneri. Joka räjähti. Alkoi liikaa spinnaamaan. En mä kyllä jaksa. Tämmönen taivaalle. Isoa. Tänne tulee varmaan ne 2 Toi on perhone. pikkulasta tulee haastaankin varmaan jossain kohtaa. Tell me rolling. No. Pitäisikö tehdä pelkkä pikaksen värinen asehaaste? Joo. Tai no, tuli vaan mieleen kun mulla on nyt 2 sinistä. Joo. Miika, sä et nyt mene minnekään. Ja Miika, sulla on muutenkin huono auto. Mikä tää on? Komeetta. Se pitäis semmonen taivaalle. Jos mä en tiedä sanois mä tai jo. Mutta muistakaa tilata Oskuboy. Eiks niin, Maitorotta? Kyllä. Pistetään Red Alertti. Tai joku pikku pata vissiin. Miika, missä on noita autoja lisää? Mä haluan tehdä oman. Jos sulla on ihan surkea. Mitä? Hyvä. Mä en edes huomannut. Ja siis mä huomasin sen, mutta mä kävin jotenkin hitaalla. Hei, Osku. No. Venaa Miika, älä puhu kohta. Mä otan kuulokkeet pois. Niin Osku kuulee tän mun auton äänet. Oota. Ootas. Kuuntele nää äänet, kun mä menen tähän autoon. Joo. Aika hienot. Oh. Nyt lähtee 100 panoksen pata. Se on 100 laukauksen. Noniin. Tuu. Älä aja päin. Tulee kyytiin. Osku, kato! Ei ole todellista. Miten? Ei voi laittaa 2 pointtia samaan aikaan. Mä tuun vaan tulla hitaalla sitten. Toi on kyllä paljon hitaampi. Jep. Vaikka toi käyttää boostia. Jopa käytä säkin, niin se voi häviää. En mä jaksa. Kato, kana. Tosta tämmönen. Polar Light. Oi Pertti. Sanoiko se justi se ai Pertti? Joo. Ok. No oli pakko vähän muuntaa. No joo. Ja sitten YouTubessa oli säkkireillä. Onkin totta. Tai no, niin no. Niin. Mm. Niin, no kuitenkin. Ihan sama. Tälle kanavalle ei saa kirjoilla.